Moi moi. Moi moi. Mehän luvattiin. Mehän luvattiin. Arvoisat Aaten omaiset, läheiset ja ystävät. Lämpimästi tervetuloa Aate-dokumentin ensi esitykseen. Hyvät ystävät, meillä on ilo viettää hetki erittäin monipuolisen taiteilijan ja ihmisen seurassa. Arvoisat näyttelyvieraat, tänään Aate on puhunut meille videon kautta. Tässä näyttelyssä Aate puhuu meille töittensä kautta. Tervetuloa taiteilija Erkki Alajärven muistonäyttelyyn. Meillä Sodankylän kulttuuri ry:llä on ollut ilo ja kunnia olla järjestämässä tätä näyttelyä. Ensiksi haluamme kiittää tästä mahdollisuudesta ja luottamuksesta Erkki Alajärven perhettä. Kiitokset Paula, Satu, Hertta ja Ville. Haluan kiittää myös kaikkia niitä sodankyläläisiä, yksittäisiä henkilöitä, yrityksiä ja myös muualta maasta, jotka ovat lainanneet meille tähän näyttelyyn teokset. Erityinen kiitos Aaten painitovereille. Oli todella yllättävää, Pekka Jelt, Markku Virtanen ja myös Pertti Ukkola ovat henkilökohtaisesti tuoneet tänne näyttelyyn Erkki Alajärven tekemiä reliefejä ja veistoksia. Hyvät ystävät, Aate Alajärven muistonäyttely on avattu. Arvoisa näyttelyvieraat, Kauko tuossa jo kiitteli, jos kaikki en uskalla alkaa enää kertaamaan niitä, mutta Sodankylän kunnan puolesta kiitän myös näitä kaikkia, joita Kauko jo tuossa mainitsi. Erityiskiitos tietysti tuo Erkki Alajärven omaisille ja Sodan kulttuuri ry:lle siitä, että ovat saaneet tämän näyttelyn aikaan, tämä aivan huikaiseva. Kauko Nurmela soitti muutama viikko sitten ja kysyi, että voisitko tulla Martti Erkki Alajärven muistonäyttelyn juhlapuheen pitämään. Varoiksi vastasin heti, että kyllä, ettei vaan ehdi perumaan tätä pyyntöä. Tulin tähän näyttelytilaan aamulla ja toi mukanani itsestänikin tehdyn työn, jonka hän teki. Ja ajattelin, että olisi helpompi puhua, kun ensin tutustuu näyttelyyn. Olin täysin väärässä. Kun nämä taideteokset näki, vaikka tiesinkin niiden laajuuden, tämä on mykistävää tämä tuotanto kokonaisuudessaan. Luonto oli häntä lähellä. Ja kun hän jossakin haastattelussa kuvasi sitä teosta, joka on Sodankylän kunnan virastolla, hän käytti siitä, että se on hänen pääteoksensa. Häneltä kysyttiin, että mikä tekee siitä teoksesta hänen päätyönsä, niin hän vastasi jotenkin niin, että se kuvaa vuosisataista lappilaista elämän muotoa. Ja sitä se todella tekee. Olen ylpeä, että sain käyttää tämän puheenvuoron syvästi kunnioittamani ystäväni muistonäyttelyn avauksessa. Kiitos. Puu, puu, asfalti, on luova, älä piuku, älä paukku, lehää kuin leppä, hohaha kuin honka. Ole suloinen tultua, niin kuin myös lähettyäni. Muor vuotses vaspaili vei, jene piukko, jene paukko, ikä tona loosti, aratonko pietse. Tolla muotses talkova,
Mootses hä, kouvalla mun mie.